Joo, ja katsottapa sieltä sisältä vähän. Tässä on tietokonehuone. Siellä on sohva ja pelit ja pensselit. Mitä vittu siellä onkaan? Ja tuossa on vaatekomero. Siellä on lastenhuone. Bruno, tulepa pois sieltä. Täällä on makuuhuone. Siellä. Täällä on sitten olohuone. Katsottapas täältä päin. Olohuonetta siellä ja toisesta kulmasta. Noin. Täällä on eteinen. Siellä on ilmalämpöpumppu. Siinä on ovi. Ulko-ovi. Väliovi. Siellä on vessa. Vessa numero 1 on tuossa. Täällä on sitten keittiö. Tämä on hyvä, tämä on remontoitu keittiö. Iso keittiö. Siellä on uunit ja jääkuopit ja systeemit. Semmosia systeemejä. Jatketaanpas katselua. Ja täällä on sitten, siinähän on tosiaan takka. Takka siellä roemua tuli ja tässä on varmaan semmoinen tavallaan semmoinen takka, mikä vitun tila tämä on. Siinä näkyy takapiho. Tuossa poltellaan tupakkia ja pesukone. Siinä on toinen vessa. Siellä. Suihkut. Siellä on sauna. Siellä on puusauna. Ja siellä on puusauna sitten. Puusauna siellä on. Että tämmöisessä, että tiedäpä se nyt, tämmöisessä sitä nyt asustellaan. On hyvä olla ja tilaa on ja 144. Kylläpä passoo. Kylläpä sinä passoo kuule olla ja venytellä. Tämä on hyvä tämä taso, niin tässä voi jää tuossa hyvä vaikka sitten kuvalla uusia Masterchef-videoita. Näin. Käymmepä sinne vielä toisella puuhakureissulla ennen kuin video lopetetaan. Mehän me täällä aamulla nähtykään kunnolla. Nyt on volkkari Aata tallissa. Tuolla oot kesä tallissa. Tiellä on tämmöset pinot. Sitä tuli ostettu. Puita. Sinne sitä vaan tyrkittäni. Saahan lämpö. Lämpöä kuule talo. Sittenhän se on tietenkin nyt tuossa lämmitys on muussa semmonen, että saa muistaa, että ei kuule häkkää. No peltä ja laittaa kiinni. Milloin sattuu? Heti se olisiko joku kaupungista. Kaupunkilas. Joka on ennen uunta lämmittänyt, sehän kuolisi tuonne samattiin. Laittaisi pellit kiinni. Makkos tuolla. Tajukankaa, saatana. Se on se häkää kyllä. Pirullinen kaveri. Eikä se kun tarkkana on. Ja häkeä varooti on kyllä tuolla sisällä, että jos tuota häkkeä sattuu olemaan ilmassa, kyllä varoottaa. Ai.
vittumonen yhdellä täällä, saatana. Tuossa on muuten sitä, tuossa pihassa ulkon vessakin. Haluaa käydä 30 asteen pakkasella, paskalla. Sillä on leikkimökki. Tuolla tosiaan tuota takanakin tuota lääniä on niin saatana sitten. Siinä saa kuule kesällä nurven leikkurilla ajella kuule ihan niinku kuule olan takka. Tuolta tullut tuo joki ja sieltä se mennä. Tuolta tullut ja siellä se mennä vieressä. Tuossa on pikku, tuossa näet tätä se saatanan pikku kohta, niin 12 metriä kulman syvyys. Tieltä ja siinä on tosiaan laituri, siinä käyvä kesällä pulskahtelemassa ja siinä on vene käyvän soutamassa ja tässä on sitä hiekkaranta. Ja tuota, tässä se jatkuu tuonne tuo joki. Tässä on lapsia pitänyt pelata, ei saa tulla tänne. Joki näkki, sun saattaa napata muuta. Ja olla slime tarkkana. Sielläpä se mökki näkyy. Joo, mutta nyt minä lähden sisälle ja takkollisemman puita ja palataan asiaan.